Moi. Joona sai nyt vihdoin Hello. Joonan Kattokaa, kanava. mä kuvaan video. Niin kuvaa. Ja itse asiassa kun mä käytän tätä facecamia eniten, joten tätä. Ja tää on niinku eniten toi Joona-kanavan blokkailua. No Niinku munkin kanavalla. Mut me aletaan tekemään enemmän vähän pelivideoita ja maikeita, koska ja mä en voi tehdä paljonkaan maikeita sitten, koska mulla on aika harvoin maikeita. Toni, mä kuvaan sut. Aika siisti. Tää siisti, näkyy videolta. Toni, kuvataanko vielä video, vaikka me mennään eri suuntiin?